Vesijärven ajo 2021 tänä vuonna sprinttinä. Täällä tulee lämmin päivä tänään, luvattu jopa 30. Ja Kangasmaassa varmaan vähän pölyää. Nyt pitäisi ajaa kovaa, että paranisi se sijoitus. Saahan nähdä. Missä tulee ensimmäinen maakostumus? Niin. Tos männyn kohdalla. Eikö sen verran vielä kykäl tosta? Joo, pitäis varmaan. Thank you.
Thank you.
Thank you.
No niin, eka kierros on ajettu. Fiilikset. No, makea rata. Hiki tuli. Aika tarkkaa kande ajaa. Jos mutkat tulee vähän silmille. Ja ei ole hirveästi niin kuin ennalta kääntymismerkkejä. Että siellä on kyllä hyvin nauhavahteita. Että, vähän malttia. Niin monta mutkaa, että ei millään pysty muistamaan tokalle ruutin. Nyt vähän vettä. Thank you.